Tervetuloa Kalusteduon YouTube-kanavalle. Täällä me tullaan esittelemään teille kaikki trendaavimmat ja huikeimmat uutuudet huonekalualalta. Tänään esittelyvuorossa on Tollo XL. Tää on aivan huikea uutuus, mitä meillä nyt on. Tää on valmistettu Euroopassa todella laadukkaista materiaaleista. 20 vuotta on runkotakuu, 5 vuotta takuu on tämän moottorilla myös, mikä mä näytän kohta miten se toimii. Tollo XL-sohvassa on sähkösäätöinen istuinsyvyyden muunnin. Joten jos sä katot Netflixiä, chillaat perhees kanssa, niin mä takaan, että tähän mahtuu koko perhe ottaa rennosti. Tietysti tän avulla tässä on valtavan kokoisen varavuoteen myös tehty. Aivan huikean kokoinen peti. Ja onhan tää kyllä niinku ihan älytön, jos sä katot leffaa perheen kanssa, niin sä et niinku rennompaa sohvaa voi löytää. Tässä on myös lisämukavuutta tuomassa nämä säädettävät niskatuet, joten jos tässä joku haluaa istua vähän ryhdikkäämminkin, niin sekin onnistuu. Nämä on säädettävät nämä niskatuet joka paikassa. Kun puhuttiin, että tässä on myös ison varavuoteen, niin täällä on myös petivaatteille sit pieni säilytystila. Kato, sieltä on jäänyt joulusta pakettikin. Sitten sä mietit seuraavaksi, että millä mä tää saan kotiin sisään. Meillä on ilmainen toimitus kaikkialle Suomeen. Me tuodaan tää tarvittaessa sulle sinne olohuoneeseen asti. Asennetaan paikalleen. Kaikki onnistuu. Meillä myös löytyy ihan täyspalvelu kaikkeen, mitä tulee kuljetuksiin. Tuodaan tosissaan paikalle asti, kasataan, viedään tarvittaessa vanha sohva pois. Tähän löytyy myös valtava valikoima erilaisia kankaita, eri tyyppisiä kankaita, tedykuosia. Sitten löytyy mikrokuitukankaita, vähän rouhempia kankaita. Ja jos et sä meidän verkkokaupasta löydä sopivaa, niin ota ihmeessä yhteyttä, niin mä autan löytää just sopivan kankaan sulle. Ja nyt jos sä ihastuit ja kun sä ihastuit tähän sohvaan, mutta sä toteat, että tää oli liian iso. Ei hätää, meiltä löytyy tätä Tollo XL-sohvaa 3 eri koossa meidän verkkokaupassa. Käy kattoo ja sä löydät varmasti just sulle sopivan.